No niin, tervetuloa taas Keimolla Golfi-kanavalle. Ollaan tän rangeillä ja kuulin semmoista huhua, että kohta aukeis nurmi range ja päästään lyömään myös nurmelta. Matotaluyöminen on aika helppoa ja yksinkertaista. Tähän liittyy paljon pari kikkaa, miten nurmeltakin voitte menestyä. Joten tässä on tämmönen klassinen näky nurmi rangeillä. Divotin jälkeä siellä täällä. Tästäkin on löytynyt noin parikymmentä palloa, mutta pinta-alan käyttö aivan järkyttävää. Löin tuossa äsken pari palloa, niin mennään katsomaan, miten se kuuluisi tehdä. Mä oon muuten kuullut sellaista juttua, että merissä olisi aika paljon muovipusseja. Joten älkää heittäkö muovia mereen. Tästä löytyikin mun lyöntipaikka. Tässä on löyty yhtä paljon palloja suurin piirtein kuin tuosta äskeisestä. Ja kuten näette, pinta-alan käyttö paljon tehokkaampaa. Mukavampi lyödä, maila menee helpommin läpi. Ja kentähoitajankin on helpompi korjata tää nurmireitsi hyvään kuntoon. Joten asettakaa pallo tähän reunalle, jäljen perään, ja näin sitten tulee yhtenäinen jälki. Katsotaan, miten se lyönti lähtee. Ja sehän meni ihan nappiin. Eli näillä ohjeilla hyviä lyöntejä.